Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan ohjelmaa Hän on täällä tänään. Tässä ohjelmassa tulette tapaamaan ihmisiä etusivun otsikoista, heidän ystäviään, työtovereitaan ja taiteilijasuosikkejaan. Ensimmäinen vieraamme on Suomen maaseudun puolueen legendaarinen kunniapuheenjohtaja. Tervetuloa Veikko Vennamo. SMP:n entinen puoluesihteeri Eino Poutiainen kirjoitti muistelmissaan, että Veikko Vennamo on parhaimmillaan silloin, kun hän suuttuu. Mitenkä uskotte meidän nyt pärjäävän, koska tämä on ohjelma, jossa kenelläkään ei ole mitään teitä vastaan? Minä olen väitellen oppinut, että ei pidä suuttua ja siksi minun asennoituminen on muuttunut, ja kun näin on myönteisen yleisön joukossa, joka on hyvin harvinaista minun poliittisella uralla, niin enhän minä millään voi suuttua. No hyvä. Tässä heti alussa minun tekisi mieleni esittää sellainen kysymys, jota tuo kollegani Antero Kekkonen ei taatusti olisi esittänyt teille siinä vaalitentissä, johon te ette koskaan ilmestynyt. Nimittäin, olitteko te koulussa mallioppilas? Valitettavasti en ollut. Jaha. Ja se johtuu siitä, että ilmeisesti minulla oli liikaa omia ajatuksia. Siihen aikaan oli se linja, että opettaja on ehdoton auktoriteetti ja hänen mielipiteensä ratkaisevat. En tiedä, tästäkö syystä minua rangaistiin, muistan kansakoulussa, kun olin ensimmäisellä luokalla, niin yhtäkkiä opettajan määräyksestä kesken tuntia pulpetti kannettiin toiselle luokalle ja sieltä minä sitten jatkoin. Te olette ryhtynyt kaikkien hyvin nuorena. Entä milloin te saitte ensimmäisen kosketuksenne yhteiskunnallisiin asioihin? Olen siitä joskus julkisuudessa maininnut. Se oli vapaussodan aikoina minun kotiseudullani, niin vasemmistolaiset ja työväestö mielenosoitusmarssia, ja minä sitten kuulin perässä, liityin joukkoon ja huusin, että alat palovalit. Ja sen muistan, kun kovalla kiireellä vietiin kotiin ja sain selkää. Ja minä ihmettelin, että mistä tämä johtuu. Ja oliko se joku ennen, mutta minun poliittinen yhteiskunnallinen uraani on aina ollut näin vähän tämmöistä ristiriitaista siitä alkaen. No, jos ajatellaan teidän lapsuuttanne ja kasvatustanne, minkälaisen kasvatuksen te olette saanut? Oliko teidän kasvatuksenne ankara, lepsu, hellä? Kyllä siinä oli sekä hellyyttä että ankaruutta. Minä olen hyvin kiitollinen lapsuudestani. Se on ehkä ollut liiankin helppo. Äidiltä sain hellyyttä, isä oli taas jyrympi. Muistan, kun pääsin 6. luokalle, olin silloin 15 vuotta. Jaakkimassa minun kotiseudullani ei ollut kuin 5-luokkainen koulu. Siirryin kouluun Viipuriin. Olin siis 15-vuotiaana siirtynyt 6. luokalle, muistaakseni keskiarvo oli vähän yli 8. Ja kaikki siellä katsoivat, että rehtori, että minä olen niin nuori ja pieni, että ei voi 6. tollaista. Ja minut pantiin toisen kerran 5. luokalle. Ja se ei ollut hyväksi. Viipurissa sitten oli seuraus, että koulu ei oikein maistanut. Ja mitä silloin isäukko teki? Sanoi, että kun ei herraksi kelpaa, niin töihin. Ja minä jouduin Suojärvelle metsätöihin, ja kuulkaa, kun 3 kuukautta siellä soita rämmin ja jätkien kanssa ja itku taisi joskus tulla silmiin, niin silloin minä huomasin, että kyllä herrana helpompi on olla. Ja koulu alkoi maistaa. Veikko Vennamo, vuonna 1944 te olitte 31-vuotias ja teillä oli sodan runtelemassa maassa lähes 500 000 koditonta, joille piti löytää paikka, asua ja elää. Miltä teistä tuntui ryhtyä töihin? Kyllä se oli vakava paikka silloisen maatalousministeri Kalliokosken kanssa, jota kunnioitan suuresti. Asiasta keskusteltiin ja hän sanoi, että nyt on sinun täytettävä tehtäväsi, ja hän luottaa, ja tein parhaani. Ja tiesin, että maanryöstäjälle ja pienen ihmisen kodin saajan puolustajalle ei kunnian kukko laula. Ja
todella vaikeuksia tuli, mutta taistelin niin kovasti kun pystyin, kunnes minut potkittiin pois ja olen kohtalolle kiitollinen, että nyt 20 vuoden vankilavuoden jälkeen, jos saan sanoa koolin ja aikakaudesta anteeksi nyt, niin saan tunnustusta. Minusta se on tunnustus Suomen kansalle, koska kansan syvät rivit taistelivat nousun tähän maahan ja itsenäisyyden vahvistumiseen. Hyvä. Palataan vielä takaisin tuonne noihin 50-luvun aikoihin. Silloinen teidän alaisenne, nykyinen pääjohtaja Kaarlo Muuramo, muistelee noita aikoja tähän tyyliin. Tässä neuvottelussa, jossa minäkin olin läsnä, he neuvotteli Okon ja Ason välinen. Vennamo yhtäkkiä kysyi silloiselta Okon pääjohtajalta, kuulepas, vippaatko minulle 500 miljoonaa? Kyllä, mä vippaan, sanoi pääjohtaja, mihin sinä niitä tarvitset? No mä annan ne tietenkin lainoina tällä kertaa myös rintamamiehille. Päätös tuli sitten, että 500 miljoonaa vipataan. Muistaakseni Säästöpankkien keskusosakepankkikin antoi osansa ja Suomen hypoteekkiyhdistyskin. Rahat käytettiin aika nopeasti lainoitukseen. Mitään papereita ei koskaan tehty ja tämäkin oli temppu, jota ei noin vaan tehdä. Ason myötävaikutuksella rakennusluvankin sitten sain. Ja kun ryhdyin rakentamaan ja alkoivat tulla nämä rakennusmiehet, niin tarvittiin materiaalia. 47 syksyllä tätä rakennustyötä ryhdyttiin suorittamaan. Silloin oli huutava rakennusmateriaalin pula. Minä tulin Asoon, kävin Vennamon luona, esitin huoleni, jotta nauloja puuttuu. Vennamo sanoi, että enhän me mikään naulakauppias ole, mutta minä sain hyvän vinkin. Ne sanoi, että Poriin on lähetetty tiettyyn myymälään juuri rautanauloja, isompi määrä, mene nopeasti sinne, niin mahdollisesti saat. Ason ylijohtajan ongelmataso oli melko laaja, siis se liikkui miljoonalainoista naulansaantipulmiin, mutta mikä teidän mielestänne oli kovin päätös, minkä te noina aikoina jouduitte tekemään? Kyllä se oli siirtoväen korvausobligaatioiden indeksiturvan hyväksikäyttö. Se merkitsi tuhansia miljoonia markkoja, kun tehtiin oikeutta siirtoväelle niin, että indeksi nousu otettiin huomioon, kun käytettiin obligaatioita lainojen lyhennykseen, eikä otettu markka markasta. Jos esimerkiksi rakentaminen jo oli 3-kertaisesti noussut kustannus, jos olisi käytetty markka markasta, olisi mennyt siirtoväen omaisuus 3 kertaa halvempana. Tämän päätöksen jouduin tekemään ja siitähän minulle luvattiin linnaa ja sitä tutkittiin monta vuotta ja olipa valtiovarainministeri, joka minulle sanoi itse, että kyllä sinä vielä tästä istut, mutta lakimiehenä olin tutkinut, että ei ne maha mitään. Koska sodan jälkeen, kun Asoa organisoitiin, niin Tuomioja, silloinen Suomen Pankin pääjohtajaksi tullut ja vaikutusvaltainen henkilö yhdessä tehtiin sellaiset pykälät, että itse asiassa olin diktaattori. Hän katsoi kanssa, että muuten ei asiat pyöri. Ja niinhän se kävi ja olihan siinä vaikeuksia, mutta sitten eduskunnan oikeusasiamies, silloinen sosiaalidemokraatti Laesaari, niin hän sitten lopulta pysäytti tämän tutkimuksen ja linna on vielä saamatta. Minä päinvastoin rötösherroja ahdistelen. Niin te sanoitte, että olitte tuohon aikaan aikamoinen diktaattori siellä Asossa. Näin jälkeenpäin ajatellen, oliko teillä liian suuri valta? Kyllä normaaliolosuhteita ajatellen valta oli liikaa, mutta se oli sodan jälkeistä
suhdetta ja eräällä tavalla vallankumousta oli toteutettava vapaan yhteiskuntajärjestyksen pohjalta ja se oli minusta välttämätön. Hiljalleenhan sitten kavennettiin minun valtuuksiani koko ajan ja nimenomaan rahan käytössä ja sitten lopulta potkittiin pois.